Juho. Sami. 2/3 justimuksesta. Juntti. Mä jatkan tästä. Hajamielinen. Ruokarakastaja. Herkkä! Mulla on hyvä. Tee jokaisesta ateriastasi täydellinen tai herkullinen. Ja se on oikeesti hyvä, mutta se toimii elämässä. Mä oon oikeesti sitä mieltä. Mulla on semmonen kun... Sisällytä elämääsi mahdollisimman paljon huumoria, sillä se tuo ilo elämään. Paskamotta. Kyky elää veden alla, koska mun mielestä vesi on jotenkin semmonen siisti juttu ja mä tykkään myös muun muassa uimisesta paljon. Kyky lentää. Mä voisin olla supermies ja lentää aurinkoon ja sulaa sinne. Sitä paitsi vedessä kaikki hait vaan seissutaan kaikkea loppujen lopuksi. Ei välttämättä, jos se ei mene silpäksi syvimpiin paikkoihin. Sitä paitsi kyky lentää on semmonen tosi klisein. Näin kuljemassa mukaan. Taikavoima, totta Taikavoima, kai. Tietenkin. Ikuisesti ruokaa ja sit 30 sentin molo. Mieti mitä taikavoimalla voi tehdä. Hankala. Mä mietin enemmän menneisyyttä kuin tulevaisuutta. Mutta tulevaisuus. Tulevaisuus. Ai että miten paha! Siis kun molemmissa on pelkkää boss-leveliä. Boss-leveliä on kyllä molemmissa. Mä oon kyllä tommosten fiktiivisten hahmojen niin iso ystävä. Mun pakko sun Darth Vader. Star Wars on kyllä sairaan kova, mutta toisaalta Vesa-Matti Loiri, se on suomalainen ja kellään muulla suomalaisella ei ole niin paljon boss-leveliä, niin mä otan Vesku. Paitsi Samuli Edelmanilla mun mielestä. YouTube ehdottomasti. Jäätävät pippalot. Tai oikeastaan ensimmäinen sana, mikä tulee mieleen, on vaan hauska. Mulla tulee mieleen iso. Lempijuttu. Komedia. Terveiset kaikille Tubekonnin tuleville ja kaikille, jotka ei ole tulossa. Niin niille semmoiset terveiset, että osta liput nyt, koska jos et tuu, niin sä missaat vuoden kovimmat sempalot.